Won't be falling on me. Tell me you got something to give. यो भैरवा जान्छ भैरवा हो Me ollaan siis menossa kaupunkiin nimeltään Bhairava. Ja mitäs me tehdään Bhairavassa? Et tiedä. Ja me ollaan siis menossa Bhairavaan yhden asian takia. Hulki. Se on vähän niinku panipuri, mutta se on niinku lämmin. Mä näytän teille mikä se on, kun me päästään perille. Mut me ollaan siis menossa sinne. Meillä on muitakin juttuja. No ei pelkän ruoan takia, mutta muut prioriteetit on, että me tavataan meidän sukulaisia siellä. Ja sit me kierrellään sit Bhairavasta muualle. Haluatko, että mä laitan sulla? Siis tää tuntuu ihan kun me oltais jossain maalla, kun näkyy traktoreita, jotka vetää noita matkalaukkuja tänne. Ja se siis kävelet ihan, tää on siis tämmönen pieni lentokenttä, mistä sä sit vaan kävelet sisälle. Tuo tulee meidän matkalaukut. Sitten se menee sinne ja me sit haetaan meidän matkalaukut tosta. Sinne tuli matkalaukut. Wow. Siis se traktori tuli tuohon sisälle ja nyt me otetaan meidän matkalaukut tästä näin. Nyt on laukut saatu ja nyt me lähdetään kotia päin. No niin, aurinko on laskenut ja me ollaan melkein perillä. Tai siis me ollaan perillä Bhairavassa, mutta me ollaan perillä ihan kohta Pulkihänikau. Eli mikä se on? Niin, eli pulkipaikka, panipuripaikka. Ja siis tää paikka on semmonen, missä me ollaan käyty monia vuosia ja me tiedetään, että sieltä saa niinku, vaikka se on niinku katuruokaa, niin me tiedetään, että sieltä saa niinku hyvää ruokaa ja se on niinku hygienistä. Kauhea kiire. Kun kello on jo melkein 6 ja kaupat rupeaa sulkeutuu. No niin, tää on se paikka. Eli tässä on tää puri ja sit tossa on toi karri.
Me tultiin tähän kauppaan istumaan ja me tilattiin ruokaa ja oot sä valmis? Paljon sä ajattelet, että sä pystyt syömään? Et tiedä. Joo. Mut meillä on kuitenkin kilpailu. Katsotaan kuka pystyy syömään eniten. Avis, paljon sä luulet, että sä pystyt syödä? 15. Okei, Avis sanoi, että hän pystyy syömään 15. Mitä mieltä sä oot? Varmaan 15 myös. 15. Joo. Okei. Mä en tiedä paljon mä pystyn syömään. Mä pystyn kans varmaan syömään 10, mutta saa nyt nähdä. Mä yritän syödä enemmän kuin nää muut. Are you ready for the competition? I'm ready. No niin, täällä. हजुरलाई In 3, 2, च्यालेन्ज त होइन नि 1, मतलब go! धेरै खाने भयो Okay. Tää ei oo sitten nopeuskilpailu, vaan me katsotaan, että kuka pystyy syömään eniten. This is the best. Ja mulla on 6. Avis on syönyt yli. Mun yeti häiti baabla. Mulla baaba yeten turati. Wow. Eli tää on niinku, tässä on puri ja sit tässä on niinku, mikä tää on? Papuja tässä sisällä. Ja sit mausteita. Mm. Jadi häiti hän mulla se meni nani yötä kun hän. Tää on 10. Okahan. दामी छ एउटा हजुरले पिरो बाहेर Permaneella kanssa oli 1.5 plate खाएको कि. Kiina no niin. Oh? त्यसले 1.5 plate खाएको कि. Katiwala ka na daw ulit. 10 वटा Yung sangat? Kapag ni 10 वटा ba? I am leading. ल Wala 10 वटा त खाए मेरो प्लेटबाट त बाबाले निकाल्नु जो होइन. मैले उसको बलिड गर्नलाई बाँकी नै छ ल यो 11. धेरै नै ल्याउनु प्रयोजन नै 10 वटा भयो अनि एउटा बाँकी रहन्छ त्यो जसले खायो त्यो त्यही त भने नि टेक्निकली ल भाउजू भन्नु Tää on 12. Siis mä söin 12, muut söi 11, eli mä voitin. Mutta siis me yritettiin tilata lisää ruokaa. Ei me pystytty enää, koska kauppa sulkeutui. Eli teknisesti minä voitin. Avis, Yes. how does it feel to lose? गाडी रेन्ट गर्यो भने Noin. दिनको डिपेन्ड्स That is a wild one, isn't it? Sinne naagiakin. Me syötiin, me lähdetään kotia päin kävellen. Wow.
Tuolla on myös värikkäitä taloja. Tai siis värikkäät kausivalot.